Tänne saapunut tänne tosi legendaa ja hieno mies. Lauri, tervetuloa. Tuntuu tosi kivalta olla Suomesta kanssa. Tosiaan periaatteessa 2 vuoteen ei ole ollut silleen pitkään aikaa Suomessa, niin kyllä tää on tosi makea fiilis olla täällä perheen luona ja sitten tosi makea olla täällä. Surprise some young basketball playing kids. I mean, it's going to be a lot of fun. Man, I feel small now. It's amazing feeling to give back.